Remo täällä ja tervetuloa vielä yhden teambuildin pariin. Tämä on oikeastaan kolmanneksi viimeisin näistä NHL 15 osalta. Ja kaksi näistä tehdään vielä PS3:lla, se viimeinen tehdään PS4:lla. Aivan näin. Eli tämä teambuildi on jatkoa sille veljesparien teambuildille. Mutta tässä ei katsota pareja, tässä katsotaan enemmän kuin kahta kerralla. Veljeskatraita, niitä on hyvin vähän tässä pelissä. Itse asiassa tässä on aika lailla kaikkinen päivinen, eikä sitä edes saa periaatteessa kokonaista joukkuetta kasaan. Mutta tehdään pieniä toimenpiteitä tämän asian varmistamiseksi, että sinne peliin päästään lopulta. Elikkä niin isoja kiekkosukuja samassa sukupolvessa. Onko se nyt niin mahdollista nyt sitten täällä? No nähtävästi, kun täältä nyt aika lailla... Kaikki niitä on viisi, joo. Jotenka aloitetaan heti saman tien niistä vähän siinä järjestyksessä, että... Ei täällä järjestyksessä oikeastaan ole niin paljon väliä, mutta ehkä se yhteen laskettu kokonaisuus voisi olla semmoinen optimaalinen vaihtoehto jälleen tässäkin paikassa. Reinhardtit ovat näistä siis siellä viisi. Kokonaisuudella 205. Reinhardt, Max Reinhardt on 72. Tää on legit kokonaan, tää on Griffin on vaan 62. Sitten näin, ei siitä se enempää. Griffin on nykyään Edmontonin omaisuutta, Sammy on Buffalossa varmaan tulevaisuus siellä ja Max taisi just, treidattiinko se vai sainasko se vaan ite jostain muualta sitten. Mutta ei oo enää Kälkärissä myöskään. Joten jääkö siihen vaan seuraavaksi. McGinnin kolmikko. Täällä on ikäeroa havaittavissa aika lailla. Tai McGinn, vanhin, sitten Jamie ja sitten Brock McGinn. Ja tää on, Brock on oikeesti vaan 58 kokonaisuus, että siltä pohjalta. Mutta sillä on parhaimmat aloitukset näistä, 68 aloitukset. Tai McGinn taisi treidata itsensä myöskin johonkin muualle. En muista kenen joukkueen omaisuutta Brock oli, mutta Jamiehän matkasi nyt sitten Buffaloon. Oli hyvin paljon jenginvaihdoksia tässä nähtävillä, mutta sitten kokonainen kentällinen samoista nimistä samaan sukua olevista pelaajista. Tämähän on taas jälleen niin kovin ihkua. Seuraavaan ei oikein tarvii sitten muuta hyökkäysosastoa, kun kaitetaan tähän seuraavan pelin ykkösmaalivahti ja ykköspakkipari. Subbanit ovat nyt kyseessä. Malcolm, PK, Pernil, Karl ja Jordan. Ja Jordan on 55 oikeesti ja Malcolm Subban on 75 oikeesti, mutta tämä on tässä aika legit semmonen reilun 100 tonnin arvoinen pelaaja yhä, PK Subban. Itse asiassa ylivoimaisesti kallein pelaaja, mitä tästä tiimistä löytyy. Joka tapauksessa, kun yhteen lasketaan oikeat kokonaisuudet, niin siellä vasta kolme näistä kyseisistä pelaajista. Sieltä tää Reinhardt, niin se oli niinku 205. Nämä McKinnit oli 219, Subbanit on 220 ja siellä kaksi on 221, eli hyvin tasaiset oli nämä välit tässä näin, että ketkä veljeskatraat ovat parhaimpia tässä pelissä, mutta se ykkönen siitä ei liene epäselvyyttä. Joka tapauksessa katsotaan se kakkonen täältä näin. Tähän tarvitaan myöskin hiukan mielenkiintoisuutta, koska tässä tulee kolmio toiseen suuntaan kuin Subbanilla muodostuu tähän kentällisiin. Got shit. Eurooppalaista veljeskatrasta. Täällä on aika isoja ikäeroja havaittavissa kylläkin, mutta siis Sasa Gotch, Nikolai Gotch ja Marcel Gotch ovat kaikki toisilleen sukua ja saksalaisia täältä näin. Kokonaan nyt ei kyllä mairittele, mutta ne on kaikille ihan oikeat. Ja tästähän lasketaan 221 yhteensä. Mutta silti, nyt pitäisi vähän järjestellä jotain kamaa täällä, koska se ykkönen niin sanotusti. Se, mitä sitten ykkösen paikalle tulee kaiken kaikkiaan, niin se on... Siitä tulee. Se on niin ylivoimainen. Mä voisin laskea nyt tässä vaiheessa, että kuinka ylivoimainen se oikeastaan on se ykkösveljeskatras tässä pelissä. Sieltä tulee ne kolme tiettyä, mitkä te tiedätte, että on tosi hyviä. Mutta sitten on se neljäskin. Neljä tyyppiä samassa sukupolvessa tämmöisellä tasolla. 330, eli... Jos ottais vaikka sen parhaimman äijän niistä pois, niin ne voittais silti ylivoimaisesti, vaikka jos niitä olisi vaan kolme. On siinä kyllä. Kyllä tiedätte, kenestä nyt, tai keistä nyt puhutaan. Staalit. Kolme niistä hyökkäistöistä samassa organisaatiossa ja puolustaja Mark, sitten vielä Rangers. Mark, Eric
Jordan ja Jared Stahl. Jared on oikeasti vaan 66 tässä pelissä, mutta nostettu 70 sitten nähtävästi. Ja tämä on aika itse oikeutettu ykkösketju, mikä tulee olemaan tässä. Eli tässä on käytännössä se päämateriaali, millä siihen peliin lähdettäköön. Ja totta kai tässä tulee vaan 9 hyökkääjää, tosin 6 puolustajaa, mutta kaiken kaikkiaan niin järjestellään sitä nyt silleen järkevästi, että joo, kyllä Syban antaa olla tossa noin ja näin. Mutta kyllä Stahlit nyt pelaavat ykkösessä tämän, niin tuolla ei ole tuota nelosketjua ollenkaan, niin me tehdään semmoset klassiset siirrot siellä niin sanotusti, jos te nyt ymmärrätte, että mitä mä saatan tarkoittaa niillä, eli klassiset siirrot. Pistetään sinne se huonoin mahdollinen nelosketju Trautmannin maaliin, niin päästään sinne peliin sitten erittäin nopealla aikataululla. Katsotaan myös niitä statsseja nyt vielä sitten varmaan hetkisen verran, mutta totta kai neloskentällistä tähdittävät Hermannit, Kapitskit ja Sprongit, koska jos te löydätte tästä pelistä vielä yhden veljes Katraan, niin onnittelen teitä ja kertokaa sitä minulle, että minä teen virheen tässä videossa. Kokonaisuudet tultiin ulkopuolella kertoo kyllä koko totuuden taas, koska täällä on tää Reinhardt pudotus ja sitten nämä Subban, McGinn, Reinhardt, Stahl. Kokonaisuudet heittelehtii. Toki niillä joillakin on ihan hyvät potentiaalit täällä. Täällä on näitä tiettyjä statseja, mitä voisi taas kaivata. Siinä on totta kai rankkarikisojen top-äijät, kunto, aika kiva aloitukset. Tässä on taas Stahlit on täällä kovina, mutta Jordan aloittamassa. Marcel Gotts on ihan ok. Ja sitten taas Brock McGinn. Siellä ei ole kauhean vakuuttavat nämä aloittajat täällä. Ja sitten se nopeus vielä, että ei täällä kauhean nopeita äijöä pelaa tästä kokoonpanosta kunnolla, niin täällä on vielä Sasa Gotts 77 nopeudella. Ja 75 todellakin tuossa päällä. Nyt noin hyökkäykset ja puolustukset ei varmaan sano ihan kerrattaa koko totuutta. Onpas täällä Subbanilla pelattu. Enpäs näistä sitten tiedä, mutta nää Sprong, Herman ja Kapitski, nää pelit on kai mulla. Eiku hetkinen, 2 niistä on mulla. Kapitski varmaan snaippailee ihan huolella. Vielä katto nää erikoiskentälliset, jotka kaavailin siten, joten ajattelin, että miten saattaisi olla niistä kaikista eniten hyötyä niin sanotusti. Ja näin ollen, ettei tuu siellä näitä heikkoja lenkkejä käytettyä niin paljon kuin ne. Mentäis siis. Fuck no! No, no, no! Team buildi? No okei, menkö tällä kertaa. Ei siinä mitään. Mä kyllä tiedän just nyt, että mitä kaikki katsojat ajattelee, mutta mä vaan mietin, että miten tällä äijällä käy tätä tuuria. Ei vittu mikään tää joukkue. Ei haittaa yhtä mieltä. Mä oon tehtänyt tätä hyvää peliä aikaa, luultavasti tullokin, mutta mä tuun niin kuseet tän tällä tiimillä, mut ihan sama. Mun piti päästä näyttää tätä niinku tätä teambuildia, eikä mitään ihme tämmöstä niinku jotain haastetta taas. Ohoja. Tää oli sama siinä edellisessäkin teambuildissä. Tää menee tää niinku ihan huomio jonnekin muualle, ei siinä niin pitäis käydä. Niinku tätä mä tarkoitan. Stahlit vähän hitaalla päällä. Polkis nyt. Erik Stahl. Yks Stahli. Me just tätä, kato on se Stahl. Ei kun se on Subban, en mä katoin, että siellä olisi ollut Stahl. Se olisi ollut se paras mahdollinen juttu, niinku Stahl. Tai no, Stahl pitäisi olla kaikista helpoin näistä saada irti, mutta siis niinku se oli mun päätavoite tässä, että saisi jotain semmoista. No totta kai semmosia maaleja voi saada jollain Johnsoneilla, Smiteillä myöskin. Heittää tätä kiekkoa maalille kyllä aika paljon. Palaa. Stahlit. Onko kemiat kunnossa? No on ne jotenkin. Onko tämä taas Erik Stahl? No kai se nyt on, kun tasoeroja joukkueessa, niin yli alkaa ylisuorissa. No hyökkäysalueella näitä veivejä. Pyöräytyksiä kerta kaikkiaan. Pääsin jo tason. Kyllä nää mun äijät tuntuu niin nopsa. Miten tuokin meni? No, hirveitä maaleja taas. Puolustus ammottaa tyhjyyttä. Tai siis no,
Reinhard Gotsch. No mä koitin pistää ne about niinku samoihin kentällisiin. Hirveitä maaleja taas. Jaas. Kyllä nyt vähän paineen alla kenties. Varsinkin nää kun aloitukset tulee niin sidonnaisena. Vaikka se on joku staali kuitenkin. Ylivoimaisesti paras aloittaja kaittokin. Snipe. Bossisnipe. Tää kun sillä pituuksilla, vaikka se on se snipe sillä pituuksilla, hartemmin menee. Mä koitan kyllä polkee, mutta kun vähän vaivan loista. Kalalla. Onks tää nyt Jared Stahl? Tuo on Jared Stahl. Hirvee tykki, metrikaupalla ohi. Mitäs mä lähen näihin taas näihin, ketkä tietää mitä mä pelaan? En tiiä. Ehkä kun ei oo paineita. On taas pieni kiekon hallinta havaittavissa. Siis mitä, tekiks mä sen omaan maaliin? Hyvä tuuri vaihteeksi. Kuinka pitkälle momentumi kantaa taas. Se on jo 3 maali ero sen. Jaahas. Ei nyt kemiat kyllä nyt oikein sovi, varsinkin tämmöstä tiimiä vastaan. Ehe. Stahl. McDonough. Kuuletteko te ääniä? Eikö mä pyöritän vaan näitä tatteja? Mä en hakannu niitä. Joo, miten se tonkin sai kiekon haltuun? Ohi. Totta kai. Taas tulee tämmönen maali. Hassun hauskaa. Taimäkin. 78. Taimäkin Brock McGinniltä. Juula. Yleensä mä sanoin, että mä lähden 2 maalin johtoasemasta aina siihen 3. erään. Nyt se on toisinpäin. Aika vähän vetoja. Hirveen vähän vetoja. Järkyttävät laukaisuprosentit. Ja taas se on Erik Stahl. Erik joutuu tekemään niinku käytännössä kaiken täällä mulla. Ottaa kalaa ja kaikkea. Ylivoimainen yksilö joukkueessa. Sypääni. Pakko ottaa haltuun. Sypääni ohi. Erik Stahl piti olla parhaat harhauttamiset tässä jengissä. Sillä on joku 88 harhauttaminen. Kato, kun meni syöttä läpi jopa. Ties mä tuun sieltä. Se ties sen ihan varmasti. Kato, tää johtaa siihen, että kun tietää sen pelityyli. Se vaan johtaa tämmösen. Et pitäis niinku aina tehdä joka pelissä niinku eri lailla, kun on tottunut tekemään vai? Hä? Lisää kalaa. Nyt oikein onnistu hyödyntämään. Tästä 3 maalia 6 minuuttia. Juu, vastas Bergeron, juu. Heihän antaa näitä. Heihän antaa näitä lisää. 2-2. Hauskaa. Trollaa taas, joo, ottaisin minäkin aika lisää. Varmaan tuohon kuitenkin trollaa siellä vaan. No joo, että nyt päästetään siholle vielä. Nää viimeisimmät pelit aina tämmösiä äijä vastaan, niin menee siihen johonkin 7-7 ollu tässä. Et ei oo semmoista kurinlaatuutta ollu, että hirvittävän nämä matsit semmosia kovin epätasaisia. Melkein antoi jo vähän siimaa. Taas. Ei. Aika tiukille veti kuitenkin. En kyllä tiedä miksi. No tästä näin kun lähdetään siirtymään tonne PS4:lle pikkuhiljaa, niin tommosia laukaisuprosentteja tuskin enää nähdään. Kuitenkaan mikä nyt oli tässä pelissä aika hirvittävää. Aina voi spekuloida tietyillä asioilla, mutta minäpäs taidan vain lopettaa tämän videon tähän ja toivottavasti, että tää oli mulle ihan peruspeli. Oli tää mun mielestä, että teambuildi oli kyllä aika onnistunut siltä osin, että maalintekijöitä oli
aika laajalla rintamalla täällä. Marcel Gotts, molemmat McKinnit ja Max Reinhardt. Ja kun katsoo tätä tulostaulua täällä, niin tuliko yhtään jackpottia? Stahl, Subban, Stahl, Reinhardt, Gotts, McGinn. Ja no siinä oli Max Reinhardt, Sam Reinhardt. Ei tullut kolmen täysosumaa. Se oli kyllä jäi harmittamaan kaikista eniten. Se siitä poistutaan paikalta.